Kosi putkassa stadionin suureltiin, kotona sitten totuutta muunneltiin. Tytön huulessa sata oli rakkulaa, ne oli lieviä eikä niitä purra saa. Suudellaan, vaikka se nyt snadi on, soutu stadion mulle liian snadi on. Se oli kappale nimeltä Jemma Jemma. Mitä siinä oikein jemmailtiin? No varmaan pantiin banaania poskeen. Kyllä. Onks Viljo näkynyt perkele? Aus, tiks, tiks, tiks ja melonia hanuri. Vaikka se on kyllä vähän iso banaani, olisi jotenkin paljon mukavampi, mut jos ei saa valita, niin ei saa. Kikkelis, kokkelis. Mitäs Kuosmanen olit mieltä biisistä? No, sanotaan, että ei tää nyt mitään niinku sammemätiä ollut, mut ihan yllättävän okei. Vittu, alas mä laulaa taas.